Jelluri tässä, terve. On kahvihetken aika. Me puhuin aikaisemmin, että ei tule unboxingia enää hetken aikaan. Yksi pieni tulee, eli se on tässä. Vää, mikä täällä löytyy? En näytä teille ollenkaan. Eva, siis mie oli aluksi sitä mieltä, että mie välttämättä tätä tarvii, mutta nyt kun näitä videoita tein, olen tehnyt jo yli vuoden itse asiassa YouTubeen YMS. Ja mä ajattelin, että mä vähän striimaan näitä pelejä myös jatkossa. Katsotaan mitä siitä tulee, koska mä oon aika surkea pelaamaan vielä tässä vaiheessa. Et mä oon pelannut kyllä paljon, mutta tässä on mennyt välillä aika pitkä aika ja sitten tahtoo olla, että nämä nuoret on aika guruja niissä asioissa. Niin kuin esimerkiksi toi meidän 10V sanoi, että hän menee myö ohi Overwatchissa. Niin mä en yhtään ihmettele. Mut siis kyse on Blue Yeti mikrofoni, USB-mikrofoni, mitä voi hyödyntää just niin tossa kun striimaa ja sitten kun jatkossa mä teen videoita tuolla työhuoneessa, niin voin hyödyntää tätä siinä ja äänenlaatu pitäisi olla aika reilassa. Et kun mä googletin ja kävin läpi näitä mikrofoneja, mä olin ihan kuutamolla, mikä olisi hyvä juttu. Ja tää pomppasi sieltä vähän väliä esiin. Blue Yeti, ja tää on tämmönen blackout. Koska mulla on melkein kaikki muut on mustaa, niin tää on kans musta. Mut se minkä mä huomasin, mä en tiennyt sitä. Niin, täällä on Includes Watch Dogs 2. Eli tähän tulee peli mukaan. Niin se on niinku entistä halvempi tää systeemi. Onneksi mulla ei ollut Watch Dogia aikaisemmin. Katsotaan mitä täällä on. Siis siinä on mikrofonin kuva. Täällä on siitä Watch Dogista jotain. Täällä on sitten tarkemmin kerrottu mitä napit ja muut tarkoittaa. Mä voin mennä niihin myöhemmin. Mä teen tässä jonkun varmaan reviewin taas. Ja täällä on niinku se mikä tässä oli hieno homma, että täällä on 4 eri moodia. Eli tarkoittaa se, että kun sä puhut näin, niin se ottaa vaan vaikka tästä ja se ei ota sun takaa ääntä. Tai sit se ottaa stereona äänen. Tai se, että sä haastattelet jotain tälle pöön tuossa puolella, niin se ottaa ne puhet vaan näin, mutta ei sivulta esimerkiksi. Avataan tää boksi. Nauhoittaa se. Nauhoittaa se. Mikä ei auki? Ei vetääks sä koko homma täällä ulos? Joo. Tehän sä. Mitä mä ihmettelin? Aa! Pieni teippi. Ja mikä mulla on? Mulla on isän puukko. Mä ajattelin, että tarviiko tähän, mutta onneksi mä otin tämän. Tää on niin hyvä puukko. Tää on niin terävä, että täällä tulee herkästi haava. No niin, näinhän tää aukeaa. No niin, piti se ottaa sieltä kokonaan pois. Ensimmäisenä täältä tulee esille piuha, USB-piuha. Täällä on ilmeisesti pituutta tällä piuhalla. Pitää ollakin. Avataan se. Eli on yli 2 metriä. Olisiko 3 metriä? Watch Dogin koori, activation key. Tätä mä en näytä teille, koska joku teistä kuitenkin avaa sen ennen kuin minä. Mä haluan tämän käyttöön. Ja siinä on ohjeet, miten se saadaan. Yetin ohjeet. Ultimate USB microphone. For professional recording. Mm-hmm. Joo. Laatikko. Styrax-boksi. Kato. Olisiko mä äärinpäin? Näinpäin. Eiku miten tää? No siellä oli kuitenkin tuolla pohjaa vasta oli toi. No sit se on hassua pohja noin. Mikrofoni on. Tää ei lähde irti. No nyt. Mut tässä. Oo. Tässä on muuten aika painava. Katsotaas. Tässä on tämmöset kiristysruuvit. Eli saat tämän mikrofonin tästä
jalustasta irti. Ja mä nyt katson, että miten tää ääni toimii. Oh. Sillä oli tämmöstä vielä. Eli nää oli sisäpuolella. Mut siis tässä on itse mikrofoni. Jalusta on painoa. Tää on kevyempi. Eli täällä on mute-nappi. Saat mutelle. Kuulokkeiden volyymi. Eli tää on ilmeisesti niinku... Tää on se oikea puoli, kun sä puhut tähän näin päin, niin tää on se etupuoli. Täällä on takapuolella gain, eli tää on ilmeisesti se, että niinku, kuinka vahvasti se kuuluu. Mä en ole ihan varma. Ja täällä on nämä eri moodit. Näin. Mut siis voi olla, että mä tarvin tähän näin sen ton jalustan. Semmoisen niinku vähän se lamppujalussa, miksikä sitä sanotaan. Ja voi olla, että shock amount. Eli jos se ottaa häiriö jotain, mutta todennäköisesti se ensimmäinen tarve on sille pop-filterille, mikä laitetaan tähän eteen, ettei tuossa semmoinen puh läpi. En mä laita reikää, vaikka tässä ei ole edes karvoja. Tosin se on helpommin, se löytää ehkä karvojen kanssa. Oi, reijät löytyy. Ah, kyllä mä ne reijät löyvään, kun vähän fiilistelen. Se on niinku vaimokas. Sit sä puhut ja oot niin fiksun näköinen ja kommentoit siihen jotain. On tää aika jämäkkä. Sanotaan, että niinku työ on hyvää jälkeen. Joku valitti, että nää ite napit on niinku muovisia. Mut katsotaan, että mitä homma pelittää. Näin poispäin. Niin, miten myöhemmin reviewin ja seuraava video varmaan tulee tämän mikin välityksellä. Katsotaan. Jes. Jeluri kiittää kuitenkaan. Moro.